Tervepä terve taas kaikille, se on taas Päädis täällä ja tämänkertainen jakso me vähän aloitetaan sitten eri tavalla. Mä oon tällä hetkellä Snapshotissa, tosta näkee, eli numero 14V30C ja no tässä tuli uutuuksia muun muassa bannerit, joita tuolla on ja sitten kun katsotte mun FPS, niin ne on tai no itse asiassa mä oon nyt rajoittanut ne, mun ne menee paljon korkeammalle, koska nyt se ei renderöi noita chunkkeja, joita ei näe. Tosi hyvä juttu. Ja miksi mä aloitan tän nyt täältä maailmasta, täältä mun sähellysmaailmasta, niin on se, että mä aion rakentaa sen mun monsterispawnerin sinne mun päämaailmaan, ja ennen sitä mä halusin vähän testailla, että mikä on paras mahdollinen malli tähän juttuun? Tuolla on toi originaali, eli tää normaali, missä on siis tällaiset 6x6 alustat ja sitten iso tämmönen nostosysteemi, mistä mä puhuin jossain videossa ja sitten lopussa tää, joka tappaa ja sit ne, joo. Toi se originaali, mitä on käytetty pitkään jo, ja se on ollut jo pitkään toi malli. Ja sit mä kehitin tällaisia uusia. En sano, ettei näitä oltaisi jo keksitty, mutta mä nyt ihan omasta päästä vedin nämä kaikki spawnerit. Näitä on nyt tässä siis 8 kappaletta, niin kuin näkyy. Ja täällä näkyy sitten tulokset. Tää on ollut nyt vähän aikaa päällä tää peli, joten kun sinne on tullut monstereita ja ne on kuollut, niin nämä hopperit on tuonut tänne sitten. Ja tavarat, en tiedä olisiko ollut kätevämpää keinoa tuoda ne tänne, mut tiedä. Eka malli, tollanen, no kyllä ne kohta läpi. Sanotaanko 50 esinettä. Toka malli, ton näköinen tuolla. 25 ehkä. Kolmas malli, se on tuo tuolla. 40, 50 ehkä. 90, toi on aika hyvä. 50. Tuolla ei ole paljon mitään. Täällä on sitten tavaraa. Täällä on vaan 80, 90. Okei. Eli nyt näitten tietojen perusteella tuolla on vieläpä noita erikoistavaroita. Eli toi. Ja oliks se sitten toi. Eli noi kaksi ja toi on parhaita. Näitten tietojen mukaan. Mä tein vertailuun näistä. Näistä kahdesta. Mä teen oikein Exceliin listauksen näistä ja tää on noin 90% parempi kuin toi. Eli tää on yksinkertainen. Täällä on tällaisia pieniä niinku alustoja, missä on keskellä tommonen laatta. En mä muista nimi. Niin estämässä, ettei hämähäkkejä synny, koska hämähäkki tukkii ja ne on tiellä. Ja yksinkertaisesti ne sit tippuu tähän, ajautuu tänne ja sit ne ui ylös. Ja sinne ui tänne ja sinne kuolee laavaa. Tää on vastaava niin kuin näkyy, mutta on siinä mielessä erilainen, että täällä on niin kuin yhdistetty 4 tollaista keskiosaa, jotka tuo ne sitten tänne ylempään, tänne sivuille. Ja sit täällä kans spawnaa ja sit ne tippuu tänne ja sit se vie ne vasta. Ja sitten on tämmönen varmaan huonoin ikinä tekemäni juttu. Ajatus oli hyvä, koska noissa jos syntyy pieniä zombeja, vauvazombeja, niin ne ei pystynyt uimaan ylös. Niin mä keksin sitten loistavan ratkaisun. Ne spawnaa tähän alustalle. Sinne tippuu tänne. Ja sit nää isot törmää tohon laattaa ja lähtee uimaan ylös. Ja sit ne menee laavaa. Mun ne pienet sit, odota missä on, tippuu tänne. Ja sinne tulee tällaista kiertoreittiä, jos ne niinku koko ajan menee vähän eteenpäin. Ne kiertää täältä ylös. Ja lopussa ne jää sitten tähän, että tästä voi sitten tappaa ne. Okei, niin kuin näkyy, tässä on niinku monta päällekkäin. 1, 2, 3, 4 tällaista alustaa päällekkäin. Mut sit tuli ongelmana se, että nämä monsterit jäi kiinni tähän kohtaan. Laatan takia ja sinne hukku. Sitten mun piti tehdä kaikkea säätöä, sit mä tein kaksipuolisen näistä ja sit monsterit tippuu kans tänne railoihin ja oi kauhea mikä sotku. Älkää ikinä tehkö tollaista mallia. Jos ihmettelette miksi näitten katolla on siis vettä, niin syy on se, koska tässä versiossa on bugi, niin täällä olisi muuten täysin valosaa täällä sisällä, vaikka sitä on täysin suljettu tila.
mut vesi niinkun blokkaa sen valon. Okei, tää on tosi tehokas. Ja tähän ei tarvi mitään pistoneita tai mitään. Täällä on siis yksinkertaisesti vaan pieniä tällaisia alustoja. Monsterit hyppää niistä alas. Ja täällä on toinen kerros, missä on kans alusta, josta monsterit tykkää hypätä näillä alustoilla ja sitten hypätä alas. Ja sitten piti pistää tällaisia kivimuureja tänne. Blokitkin olisi varmaan estänyt ihan yhtä hyvin. Kivimuureja, koska muuten hämähäkit tulee. Okei, ja sitten ne menee tähän ja ui ylös ja sinne kuolee. Toi oli vissin hyvä. Tai ton piti olla ainakin hyvä. Ja sitten tää on se kolmas hyvä. Mutta tää vaatii pistoneen aivan törkeästi. Ja tää on yksinkertainen. Tää ei oo niinku vie paljon tilaa. Monsterit spawnaa tänne sivuille. Ne painaa painelaattaa ja sitten toi pistoni työntää ne alas. Jolloin ne ei jää siihen paikoilleen seisomaan X määräksi ajaksi ja sitten estää muita monstereja spawnaamasta. Tää on vastaava, mutta tää on paljon pienempi ja tää ei kyllä paljon häviä tolle, vaikka se on vähän pienempi. Tosin mä oon nyt siilannut kaikki, joten se näyttää samankokoiselta. Tässä on vähän vastaava kuin tuolla oli, eli on tällaisia pitkiä viivoja. Ja täällä ja sinne spawnaa. Näissä on ideana siis mahdollisimman kompakti laite, joka tuottaa mahdollisimman paljon. Toi toimii aika heikosti, koska siinä on niin pitkät ne kävelymatkat. Sitten täällä on vaan tämmönen niinku moninkertaistettu pistoniansa. Ansa-systeemi. Tän pitäisi niinku Endermanitkin pystyä. Tän saisi yhden blokin matalammaksi, jos mä en olisi tehnyt tota Enderman-juttu, koska se ei toimi. Endermanit vaan, sit kun ne joutuu veteen, niin hyppää pois. Tai teleporttaa pois. Toi on kyllä pienempi, mut rakennetaan toi. Pojat, me rakennamme hänet takaisin omaan maailmaan. No niin, vaikka me ollaankin täällä, me voidaan vaikka heti palata. Me itse asiassa voitaisiin jättää tänne kaikki tällaiset tavarat, koska näitä me ei tarvita. Noita me tarvitaan. Onko vielä muuta? Ei ole muuta. Hyvä. Koska tästä tulee tulemaan nyt paljon mukulakiviä tästä duunista, niin sen takia tää on hyvä tehdä ennen. Plus jos me tehdään muuria, niin sit me ollaan kaukana tästä, jolloin tänne tulee hirviöitä, jolloin me saadaan tavaraa, mitä me todellakin tarvitaan tällä hetkellä. Joten tää on ihan hyvä tehdä nyt ensin. No niin, nyt meidän tarvii vaan miettiä, mihin me halutaan tää. Me halutaan tämän maan alle, kyllä, mutta me ei haluta tätä niin lähelle yhtään mitään, että me kuullaan tää. Kautta, että se häiritsis meitä. Niin pitäisikö meidän itse asiassa tehdä tähän kohtaan, missä ovi randomiin luolaan? Okei, meitä ei itse asiassa kiinnosta. Niin tehdään tähän ovi. Ja kattokaa, mä oon nyt päivittänyt vihdoin olen saanut ruoskittua itseni päivittämään. Otetaas toi käyttöön itse asiassa. Eli nyt se on menee niinku sisäänpäin tollanen systeemi. Se on mun mielestä paljon hienompi. Elikkäs, meillä ei ole yhtään soihtuja, joten tehdään niitä. Koska niitä tullaan tarvitsemaan. En halua, että yhtään monsteria spawnaa ennen kuin me ollaan valmiita. Ja kaivetaan nyt vähän matkaa tänne suuntaan. Olisi muuten varmaan hyvää sitten katsoa, että missä kohtaa me ollaan ennen kuin me aletaan tekemään tätä. Oho, oi. Mä just tajusin sen viime hetkellä ennen kuin se teki sen. Mihin te menitte? Ei. Sinne. Siellä olet pirulainen. Kuolkaa nyt. Mennes näe teitä. Onko vielä joku? Tässä oli joku oikein ryhmittymä niitä. Ja niittenhän mekaniikka toimii sillä lailla, että ne sit hyökkää tollasena joukkona. Voi. Ei hätää enää. Sinne meni. No niin, eiköhän me olla tarpeeksi kaukana. Oho, me ollaan aika kaukana itse asiassa. Me voitais aloittaa se huoneen tekeminen vaikka tästä kohtaa. Ettei se mene liian kauas. Joo, tehdään tästä huone. Hyvä. Ja me halutaan, että keskikohta on. Jos me nyt pistetään vaikka toi tohon ekaksi, tohon johonkin nurkkaan, vaikka siihen. Sitten tehdään tollasia släpejä.
Ja nyt kuvitellaan, että kuvitteellinen seinä onkin tässä. Niin tohon tulee toi. Tämä on erittäin vaikea tehdä tämän niinku ei-luovassa pelimuodossa. Ja koittaa ajatella, miten tämä toimisi. Joo, tohon tulee sitten tota ura vedelle. Joo. Ja tohon tulee kans ura vedelle. Noi. Jee, meidän eka alusta. Alusta on hyvä sana. Eka alusta on valmis. Jee. Joo, ja mä tiedän. Tähän voisi yhtä hyvin pistää vaikka blokin. Mut omasta mielestäni se näyttää huonommalta. Plus jos tänne joutuu vahingossa, niin sitten ei näe eteensä niin hyvin, jos siinä on tällainen keskellä. Tai näin mä nyt tiedä. No, tää on nyt vaan semmonen tyyliseikka, että se näyttää paremmalta, kun se on tommonen matala. Kyltit on mun mielestä, tai mä oon aika varma, että kyltit on aika välttämättömiä. Välttämätön työkalu, mä kuulin jotain. Kun tekee monsterispawnereita. Tietysti voi käyttää jotain vastaavia, mikä se olisi vastaava sellainen. En mä tiedä, kun itemframeit ei estä vettä valumasta. Eikä oikeastaan muut. Ei vissi oo edes muita sellaisia kylttejä vastaavia juttuja, millä pystyisi blokkaa veden valumisen. Eli jos ei oo, niin siinä tapauksessa kyltit on välttämätön, jos haluaa tehdä hyvän monsteriansan. Paitsi nyt itse asiassa, kun... Okei, jos haluaa tehdä monsteriansan, joka nostaa niitä ylöspäin, niitä monstereja. Tietysti jos tää on niinku taivaassa tää monsteri, tai spawneri pitäisi varmaan sanoa, niin siinä tapauksessa sillä ei ole mitään väliä. Koska sinne vedet pystyy aina tiputtaa monsterit alaspäin. Eikä siihen tarvi kylttiä. Huom, mä kulutan myös tätä mun päähakkua tällä hetkellä. Pitäisikö mennä vaan lumoamaan tota rautahakku? Pitäis varmaan. Mennäs tekeen se. Ihan nopeasti. Ja voi voi ihmiset, tiedättekö mitä? Multa loppuu batteri mun tosta hiirestä. Mä vedän nyt touchpadilla nopeasti nää jutut. Oi, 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 oi. Toi on jännittävää. Ei tiedä ikinä osuuks oikeaan kohtaan. Noin, hyvä. Ja haluamme vain yhden hakun, kiitos. Vai pitäisikö... Ei me kahdella mitään tehdä. Sitten vedetään timantin loppuun asti, jos... Niin käy. Noin, ja sitten... Ja tää mun touchpad ei toimi samaan aikaan, kun mä kävelen tietenkään, koska... Joku viisas mies teki tän. Joo, hassuja asentoja ainakin teet. Oi. Toimii se näin mä. Ei hyvin, mutta toimii jotenkin samaan aikaan. Aika hyvä. Aika hyvä. Ja sut pistetään siis sinne. Ja me halutaan kolmonen. Sieltä tuli tehokkuus hajoamaton. Aivan loistavat. Just ne mitä mä halusin. Nyt mä käyn nopeasti kyllä hankkiin tota noin uuden batterin, tai uudet batterit tohon hiireen. Pikku hetki. Hassu juttu tapahtuu. Mun hiiressä on kaksi batteria, se tekee tästä hiirestä aika painavaa, mä tykkään siitä. Nyt mä löysin nopeasti vain yhden batterin, Duracellin batterin. Joten tää tuntuu aivan typerältä pelata tällä hetkellä. Oli ihan kevyttä hiiri. Ja... Mikä on hauskinta, että toi batterin ohjelmisto sekoaa. Se oli siis sanonut jo pitkä aikaa, että 3 päivää tai 2 päivää jäljellä. Ja mä en muistanut sitä ennen kuin mä aloitin kuvaamaan. Ups. Ja nyt kun mä pistin vaan yhden Duracellin batterin kahden sijasta, niin se sanoi, että 40 päivää jäljellä. Sillä, että mitä ihmettä, se ei ole ikinä näyttänyt 40 päivää, kun mulla on ollut 2 batteria sisällä. Ihan mitä tahansa batterilaatu. Se on aina ollut joku 25 tai jotain. Mut nyt siinä on yhtäkkiä 41 batteria. Mä en ole kyllä ikinä aikaisemmin myöskään niinku käyttänyt tätä mun hiirtä yhdellä batterilla. Että se voi johtua siitä, että se ei oikein tunnista nyt, tämän, miten tää toimii. Ja yksi loistava juttu tässä nyt, mikä tässä on, tässä monsteriansassa. Tää tulee vaatiin... Vähintään 3 tai 4 pistonia. Mut ne ei tarvi olla kun... Tai itse asiassa se tarvii kyllä stikipistonia. Voi voi.
No, mut me hankitaan sit stikipistoni, mut ei välttämättä tarvii. Että tota noin, tästä tulee sitten XP:tä myös tästä versiosta, minkä mä teen. Me tehdään vähän erilainen se loppupää sitten tähän malliin. Verrattuna siihen, mikä mulla oli siellä sähellysmaailmassa. Eli tota noin, tuun saamaan XP:tä, jolloin mä voin vihdoinkin tehdä niinku hyviä aseita, hyviä hakkuja, hyviä varusteita. Ei tarvii, tääkin on tällaista niinku tosi hidas toimintaa. Pystyis paljon nopeamminkin tekemään, jos olisi vaan XP:tä tarpeeksi. Niin se ratkaisi sen ongelman. Voisi vihdoinkin niinku siirtyä tällaiselle niinku paremmalle elämän tasolle. Tuli just mieleen kans tällainen juttu, että tietysti olisi voinut ehkä tehdä tän alemmas. Koska sit kun tästä olisi mainannut, niin tähän olisi voinut osua tyyliin timantteja tai jotain muita arvokkaampia niinku malmeja. Kuin vaan hiiltä ja rautaa. Et olisi niinku ehkä hyödyntänyt vähän paremmin tämän kaivamisoperaatio. Voi voi, en ihan ajatellut sitä tarpeeksi hyvin. Meillä on myöskin vettä aivan liian vähän, eli vain yksi, eikä kaksi, niin kuin pitäisi olla, mikä on sääli, koska me joudutaan menemään nyt sen yläkertaan uudestaan. No niin, nyt se on valmis, ja muistatteko mitä mä sanoin siitä, että tästä saa vähän cobblestonea? En valehdellut. Vaikka tänne jättänyt cobblestoneista muutamat, ei sit unohdeta niitä tänne joukosta. Muistuttakaa mua, ystävät. Ja mennään hakemaan vettä. Toivotaan, ettei täällä nyt kauheasti mitään creepereitä ole. Ja hoppa! Noin, otetaan vettä tyylillä. Hyvä. Eli nyt käytetään vähän timanttihakkoa, mutta sille ei nyt voi mitään. Pistää sinne vedet. Noin. Sitten täytetään. Sitten seuraava. Ja siis syy, miksi mä kaivan alaspäin, on just se, että sit kun ne pomppaa tänne, ne ei pääse takaisin enää tonne. Eli ne ei voi haluta tosta kävellä tonne. Tai voi ne haluta, mutta ne ei pääse kävelemään tosta tonne, vaan ne kävelee tosta tonne. Sinne tulee, minne mä haluan. Mut siis mä en nyt jaksa alkaa kaunistelemaan noita sivuja, koska monsterit spawnaa anyway, oli siellä sit kuin nätti seinä tahansa, että se on vaan ajantuhlausta. Ja koska tää on monsterispavneri, mä uskon, että kauhean moni ihminen tai tyyppi ei täällä nyt jaksa anyway kautta tule oleilemaan kauheasti, että mitään pahaa ei nyt tapahdu. Tehdään tähän toinen Infinity Water, koska toi lähtee nyt taikamatkalle. Mä oisin voinut tietysti täyttää, nimenomaan. Tätä juuri push. Otetaan ekaksi reunat. Säilytetään joku keino palata takaisin. Tää on niinku ympyrän muotoisen huoneen maalaaminen. Maalaa ekaksi sivut ja sit jää sinne keskellä. Mä muistan, että tässä oli nyt joku catchi. Tässä piti niinku pistää vettä vähän eri kohtiin. Muutamaan tota noin välikkään piti pistää. Katsotaas tosta. Joo. Eli tää on just se ongelma, mikä syntyy, ja tätä me vältetään tekemällä näin. Loistavaa. Jokaisen välikkään pitäisi tehdä toi sama juttu. Tota en muistanut äsken, onneksi muistin nyt. Ja tää tosiaan pitää tehdä aika useeseen kohtaan, esimerkiksi tähän kohtaan pitää tehdä kanssa. Noin, ja tehdään noin myöhemmin, mutta tää pitää tehdä nyt. Otetaan noi pois. Tonne. Ja tässä on kyllä se ongelma, että ne voi jäädä tähän seisoskeleen. Mutta siinä on se helpotus, että kyllä ne jossain vaiheessa lähtee itse päättää, mihin suuntaan ne haluaa mennä, kun ne on ollut siinä paikallaan tarpeeksi kauan. Joten se ei tule olemaan taas niin suuri ongelma. Ja meidän pitää kaivaa nämä kaikki sorat pois tästä näin ja korvata se meidän omilla ainesosilla. Salaisilla ingredientseillä, mikä nyt... Mitä tapahtui? Ai se oli mun lapio, mä olin sellainen hetkinen. Meniks mun timanttihakku nyt jo? Vähän kaivoin lapiolla enkä millään hakulla. Hyvä. Vähän peljästyin jo. Mä voisin kyllä tehdä tota uuden. Älä mene siihen.
uuden lapion. Mennään sitten se tekee uusi lapio. Anyway, täytyy käydä siellä, kun tarvitaan lisää vettä. No niin, lapio, lapio, tule tänne lapio. Siitä ja siitä. Siinä nyt ei ole taikaa, mutta ilmankin taikaa ollaan selvitty. Tästä tulee muuten tuskaa. Olisi ehkä kannattanut, ehkä, iso ehkä, niin pistää ensin ne nostosysteemit ja sitten vasta kaivaa nämä aukot. No, ei voi kaikkea ajatella ikinä. Hyvä. Sitten me tarvitaan niitä kylttejä. Onks meillä tarpeeksi puuta? On meillä varmaan tarpeeksi puuta. 3 kylttiä ei riitä. 6 kylttiä ei riitä. Voi riittää ehkä vähäksi aikaa. Tehdään kohta sitten lisää. Ja mitä me halutaan tehdä on, me halutaan tehdä tohon kyltti ja tohon kyltti ja tohon kyltti. Ja sitten me halutaan tehdä kaikkea muuta kuin tuo. Pistetään siihen tuollainen blokki, koska sitten on helpompaa tehdä näin. Ja tätä varten ovat nämä meidän salaiset kulkureittimme, että voimme tehdä näin. Sitten toi kaivaa pois. Toi sinne. Ja sehän pysyy ilmassa, koska siinä on kyltti alla. Sitten kaivaa tohon tollanen, että me tiedetään sitten tuolla ylhäällä, että missä kohtaa mennään. Toi tohon, toi tohon, toi tohon ja toi tohon. Hyvä. Sitten seuraava. Kuka haluaa olla seuraava uhkarokkia yrittäjä? Siihen ja siihen ja siihen ja toi. Sitten taas ympäri tämä. Näissä voisi tehdä täysin neljänmuotoiset, mutta koen sen olevan parempi, jos se on vaan tällainen niin reunoja peittämässä nämä. Noin. Nyt on kaikki valmista. Tonne nyt jäi muutama tollanen, mitkä me voitais käydä ehkä pelastamassa. Okei, let's save them. We need them anyways. Yksi täytyy jäädä. Sä olet sinä. Olen pohjalla, niin kaikkea ei voi pelastaa. Loistavaa työtä, everyone. Tosta otetaan vaan nää pois, nää oikoreitit. Niitä ei enää tarvita. Sitten tämä. Okei, se ehti mennä. Toi ei ehtinyt. Hyvä. Ja sit toi ja toi ja sit tarvitaan vettä, mitä ei oo tietenkään kädessä. Se sinne. Hyvä. Tää kerros on valmis. Sitten siirrytään seuraavaan kerrokseen. Tehdään sinne vaikka reitti tästä. Siitä 2 ylöspäin. Tossa on pohja 1, 2. Niin tää on sitten seuraavalla tasolla. Hyvä. Ja 1, 2, 3. 1, 2, 3. Sen pitäisi olla tässä suoralla. 1, 3. Sitten tulee väli. 1, 2. Sen pitäisi olla tässä, jos se on. Yes, loistavaa. Kaikki on hyvin. Tehdään tähän pieni pattern, koska tähän tulee meidän kulma. Tässä ylemmässä tasossa. Oho, no. Oho, kuuluu jo. Alkoiko se sittenkin spavnaamaan jo, vaikka siellä onkin valossaan? Huono juttu, jos alkoi. Koska sittenhän se pulpahtaa tänne ylös. Pitäisikö sitten jättää se vaan noin, että sinne on siellä kolossaan? Mennäs nyt kattoo. Onks meillä armorit? On, meillä on loistavat armorit. Mä olen 100 varma, että mä kuulin. Ja se voi tulla jostain luolastakin tietenkin, joo. Ei siis panikoida siitä asiasta. Hyvä. No niin, eli nyt tää on aika valmis. Tästä puuttuu enää vaan vedet joka paikasta ja sitten nyt mä rakensin ton ennen kuin mä pistin vedet tänne alas, joten kaikki on hyvin siltäkin osalta. Nyt mä... Tää on aika riskialtista nyt. Mä kuulen ton
koko ajan toi luura... Mikä luura? Onko se luuranko? Se on luuranko, voi vitsi. Luurangon, se on... Tossa on se luola, niinku... Muistetaan, että mehän lähettiin luolasta toiseen suuntaan, niin kyllä se luola varmaan jatkuu johonkin suuntaan. Et aika outoa itse asiassa, että me ollaan vielä törmätty siihen luolaan, että meillä on käynyt hyvä tuuri. Luultavasti törmätään, kun lähdetään tästä ylöspäin. Tai alaspäin, mitä mä nyt ajattelisin, että kannattaisi tehdä. Elikkä toi noin niin... Ai niin, mä unohdin ton. Hups. Jos me tehdään tähän tällainen, niin tohon pitäisi silti syntyä kyllä. Loistavaa. Niin otetaan koordinaatit ylös tältä keskipisteeltä ja kaivetaan ylhäältä alaspäin ja katsotaan mihin se tulee. Sitten pitäisi miettiä myös mihin se tulee oikeesti niinku, että mihin suuntaan mä vedän nämä vesiputket tuomaan ne hirviöt. Okei, nyt jostain syystä toi menee paljon pitemmälle tää. Aha, se johtuukin tästä. Ups. Täällä ei oo enää... No noi on tietysti, joo, ne vois ottaa kans pois. Ja mun ulospääsytie just meni siinä. Ups. Noin. Nyt keskelle pitäisi syntyä aukko, loistavaa. Ja nyt koska emme ole typeriä, niin mehän testiajamme tämän tietenkin. Meidän pitää testiajassa monta kertaa. Aha. Mitäs sä teet? Kiitos. Tää on kauhean laginen tää Minecrafti nykyään. Mutta siis, testi ajetaan ekaksi nämä kauimmaiset ja sitten nuo lähimmäiset. Eli nyt mä tuun tänne ja sit plop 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 plop. Mä painan siis vaan space nappia loistavasti, tuli tänne. Plop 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 plop. Hyvin toimii tämäkin. Plop plop plop. Hyvin toimii, loistavaa. Ei mitään ongelmia. Joo, hyvä. Eli toimii koko spawneri. Sit pitää vaan ottaa tuota valoa vähän pois, niin se alkaa toimii. Mutta otetaan koordinaatit nyt ylös. Hyvä, ja kun ne on ylhäällä, niin me voidaankin lähteä tästä sitten haneen. Eli hyvästi. Ja hyvästi tekin. Lähdetään etsiin meidän positioni. 3-3, se menee tonne päin. Okei, sitten mennään sinne. Täällä on enää sadekin. Onks toi... Onks toi lumisempi? Mun mielestä on lumisempi. Sit nyt katsotaan ekaks valppaina, että onks täällä hirviöitä. Ei vaikuttaisi oleva hirviöitä. Mailla halmeella. Loistavaa. 304. Tässä jossain. Joo, ja 265 vai? Oho. Mä en tajunnutkaan, että se on niin täällä päin. Voi rähmä, vähän missattiin tää vuori. Vähäsen. Sehän tulee siis... Tähän. Tähän. Tässä on se. Okei. Pistetään siihen vaikka... Kyltti. Tähän. Hyvä. Ja... Meidän siis pitää tehdä siihen pieni mutka, koska mä haluan, että se tulee täältä vuoren sisältä. Mä haluan itse asiassa, että se tulee tähän. Tähän se olisi loistava tulla just tohon kohtaan, mutta jätetään se sitten seuraavan kertaan, koska muuten tästä venyy taas aivan liian pitkä. Joten, ei sitten muuta kuin nukutaan vain öisin ja me nähdään sitten seuraavassa jaksossa satunnaisen ajan kuluttua tämän monsteriansan parissa ja luultavasti myös muurin parissa. Joten, moi moi!